Moi, minä olen Antte ja olen ollut mukana suunnittelemassa tätä minun päällä olevaa asua. Antte asu, housut ja takki on suunniteltu rinteessä ja rinteiden ulkopuolella viihtyville hiihtäjille ja lumilautailijoille pääasiassa. Mutta toimii myös muussa aktiivisessa talvi- ja kesäliikunnassa. Takin materiaalina toimii 3-kerros Gore-Tex, erittäin kevyyttä, samalla kestävää. Ja huppu on suunniteltu siten, että sinne mahtuu myös kypärä alle. Helppo säätää oman päämittojen mukaan. Hupussa on takana säätömahdollisuus, sivulla säätömahdollisuus, säädettävä lippa. Helppo säätää oman päämittojen mukaan ja tosiaan mahtuu myös kypärä alle. Eli kaulus on tarpeeksi korkea, sen pystyy säätämään pienemmäksi takana olevalla kuminauhalla. Ja siihen on rakennettu tuulilista, joka mahdollistaa sen, että kauluksesta saadaan suurempi ja ilma kulkee paremmin täältä takin sisältä silloin, kun se saadaan suuremmaksi, vaikka se samalla suojaa kasvoja. Tuuletusvetoketjut on suunniteltu takin eteen, jotta ne voidaan aukaista, vaikka reppu on selässä. Ja tuuletusvetoketjut aukeaa yksinkertaisesti vetämällä alaspäin. Toimii hanskat kädessä. Tuuletusvetoketjujen alapuolella on verkkokangas, joka mahdollistaa sen, että tätä voidaan käyttää taskuna silloin, kun reppu ei ole selässä. Takissa itse asiassa on 2 taskua edessä, helposti ulottuvilla. Ja sen lisäksi hissilipputaskut totta kai, kun kyseessä on laskettelutakki. Lumilukko takin sisällä kiinnitetään 2 nepparilla sekä tarralla. Pysyy hyvin kiinni. Kiinnitetään takkiin itsessään vetoketjulla. Se on helppo kiinnittää takkiin ja irrottaa. Lisää takin monikäyttöisyyttä. Esimerkiksi kesällä, jos ei halua käyttää lumilukkoa, se saa irti. Hihasuut. Isolla tarralla kiinnitettävät. Helppo käyttää, vaikka on isot hanskat kädessä, kuten näkyy. Ja tarpeeksi tilaa, mikä parantaa tämän takin hengittävyyttä. Esimerkiksi hiihdettäessä. Ja housut. Rento väljä malli. Ihan tarkoituksella, jotta sinne mahtuu alle suojia, jos tarvii. Ja tarpeeksi sitten välihousuja. Kyseessä on kuoriasu. Tarkoituksena on suojata päällikerros, niin sinne alle täytyy sitten saada vähän vaatetta alle, jos sattuu olemaan kylmä. Niin on irrotettavat henkselit. On helppo irrottaa edestä ja takaa. Tämä on yksinkertainen nappisysteemi. Ja housujen takaamus on nostettu korkeammalle tänne ristiselkään. Sinne menee turhaan helposti lunta. Vyölenkit. Saa normaalin vyön kiinni, jos haluaa. Tuuletusvetoketjut, jotka on helppoa aukaista. Suoraan tulee tähän niin oman käden kohdalle. Molemmilta puolilta kun aukaisee, niin tuuli kulkee sieltä sitten läpi ja viilentää oloa. Molemmilla puolilla isot reisitaskut, jonne mahtuu tavaraa. Housujen lahkeisuut on suojattu vahvemmalla Cordura-kankaalla. Gore-Texia myös sekin, jotta suksien kantit ei viilä kangasta turhaan helposti rikki. Lahkei saa auki polven alapuolelle saakka. Sisällä housussa on sitten lumilukko, joka estää lumeen pääsyn tuonne monoon. Antte takki ja Antte housut on käytännössä testattu viimeisen 2 vuoden aikana. Toimii sekä rinteiden ulkopuolella että rinteissä, mutta myös muussa aktiivisessa liikunnassa, kuten maastopyöräilyssä.